Näpeille vai? Voi veljet. Katsokaa, miten upea on kaikki. Miten upea se mukin on. Voi veljet. Me näytetään kummelissa on ne, muistaakseni ne kaljupäät. Nahka ja nuppi. Joo. Näyttää Tero. Just samalta varmasti. Tero eteen ja Esa taakse. Heti kun painettiin playtä, niin kato juniori alkoi tuolla. Morjens. Hyvä juniori. Hyvä. Joo. Otetaan. Ei vielä ihan löydy strentoutta. Tulee hyvää making of materiaalia, eikö? Hyvää huomenta kaikille. Mä oon tunaaja. Tässä on Anna. Joo, tervetuloa aamukakalle minunkin puolesta. Ja tämähän on kysymyksiä ja vastauksia laadun varmistuksesta. Questions and answers about quality assurance. Siksi se on ymmärrekseni QAQA. Joo. Mutta sitten tämä toisaalta voisi olla myös kysymyksiä ja vastauksia kysymyksistä ja vastauksista. Niin, totta. Tervetuloa. Ei pelkkää kakkaamista. Joo, tervetuloa. Hei sun heiluvilles. Sehän meni tosi tyylikäs. Sitten tuli semmonen rento. Joo. No, rento hakee vielä. Vatsa sisään. Joo. Ja kello esiin. Joo, no niin. Tää on tämmönen hyvä paikka täällä, kun musiikki soi. Ihmiset tuijottaa. Joo. Kaverit istuu. Sylikkäin täällä. Sylikkäin tässä istuu hiljaa ja juo kahvia. Mitäs on? Oho, menee linssit huru, on niin erottinen tunne. Joo. Jo vain. No niin, hei. Siis nythän meillä siis tämä mies, niin oikeesti tunnistatko häntä jo? Tässä vaiheessa olisi hyvä arvuutella sillä tavalla, että vois panna tuonne alas kommentteihin, että hei, nyt minä tiedän kuka hän on. Paljastetaanko sun nimeä vielä? Kaikki joutuu paljastamaan sen tuonne alas kommenttikenttään. Ei sitä tarvii paljastaa. Miksi sitä nyt kenellä? Jälkikäteen tarkasteltuna parempi vaan, ettei kukaan niin, tiedä. Niin, just näin. Että sitten, et jos tästä tulee tosi huono. Se on, itse asiassa se on se tutun näköinen kaveri plus 10 kiloa. Niin, sekin vielä. Kesä on tehnyt tehtävänsä. No, kesä oli kyllä aika semmonen, se oli hiilihydraattipainoinen kesä. Se oli, siinä oli jäätelökesä. No niin, toivotetaan tervetulleeksi Sami Söderblom. Sulla on se handle on Twitterissä, nyt mä paljastin kuka sä oot. Sorry. Handle Twitterissä, niin se on pro, mutta se O on nolla. Niin, pro, eikö, joo. Eikö, eli se on pro, mutta sen on tilalla onkin nolla, eli se on PR0 mille. Joo. Joo, näin. Sieltä sut löytyy Twitterissä. Siellä joo. Se on aikanaan, mä pelasin ahkerasti nettipelejä ennen tätä sportsboomia, ja se oli mun online tällainen nikki. Asiaa. Joo. Todella hienoa. Kato, siellä me näytään. Morjens. Joo. Miksi Sami Söderblom on meille vieraana? Sua on toivottu. Niin kuin minä olen toivonut. Ai niin säkin on toivonut. Joo, mä halusin tulla tänne. Mä oon jo alusta saakka fanittanut tätä. Testausasiantuntijat on taitava ja tyrkyttämään itseään. Joo, kyllä. Niin kyllä, siis Twitterissä erityisesti. Joo. Mutta myös muissa medioissa. Niin joo, Sami toivoi kyllä itse, mutta ei ole yksin. On myös ainakin ollut yksi toinenkin, joka on toivonut. Että sä et ole yksin tässä. Joo, ja kato, mulla oli se, että teillä on ollut paljon hyviä tyyppejä vieraana. Ja joo, meillähän on Maarettia ja meillä Rytkönen oli, Pompo Juha. Joo, just voi näin. Voi veljet, meillä on ollut vaikka mitään hauskaa. Joo, joo, siihen völjyyn on kiva tulla. Ja olisi mahtavaa, kun siihen saisi vielä semmosen tykitysvieraita. Joo. Niin se kuvia tämmöisiä pikkusia. Kyllä. Se on joku semmoinen traileri tai joku musiikkivideo. Siellä on kohta väkeä jonoks asti tonne aamukatalle. Joo. Mä halusin tulla tukemaan teidän jaloa. Hei, pannaanko fist bump? Joo, kiitos. Kiitos, että pääsit meidän messiin tässä. Tässähän on semmoinen tilanne nyt, että tämä alkoi semmoisena aamukakaa, niin kahden videon kokeen. Me ajattelin Tunan kanssa silloin vuosi sitten, että tehdään pari filkkaa, niin näitä on tiedäkö nyt 40 jo kasassa. Ja näyttää siltä, että toinen tuotantokausi tekee toiset 40. Joo. Niin tästä on tulossa ihan villi tämmönen niinkö... Me ollaan ihan lähtenyt lapasesta tää. Kyllä. Joo. Niin tää homman nimihan on siinä, että sä kysyt kysymyksiä ja me vastataan täällä.
se ei mene sillä tavalla, että mä kysyn kysymyksiä Samilta, vaan se, että sä kysyt siellä. Mutta nyt kun me ei voida tietää, koska tää on nauhoite, niin mulla on valmiiksi täällä kysymyksiä. Semmoisia kysymyksiä, mitä meiltä on esitetty. Ja mä ajattelin, että otetaan ne tähän ohjenuoraksi ja lähdetään katsomaan, mitä täällä on. Joo. Ja sitten katsotaan, miten me sitten onnistutaan vastaamaan siihen. Kyllä, kyllä. Yes. Tuna ja Ana. Morjens. No niin, avataan täältä. Joo, okei, no mulla onkin näköjään, voi scheisse. Kato, mä oon laittanut tähän tämän kysymyksen tälle, että Veikko ja testiautomaatio kysymys. Ja arvaa, missä se kysymys on. Se kysymys on mun kännykässä. No niin. Mut kun se kännykkä nauhoittaa tossa, niin mitenhän me päästään nyt käsiksi siihen? Koita kaivalla muistin suovereista, herra siunaa. Mitä siinä tarkoitetaan. Joo. Siis tai tietenkin toinen vaihtoehto on pistää vaan pauselle ja sitten taas jatkaa meininkiä. Tehdään niitä mennä näihin Veikon kysymyksiin viimeisenä, koska me joudumme kaivamaan sitten tuolta noin. Okei. Okay. Okay. No niin, hyvä. Ensimmäinen kysymys kuuluu. Tämä on lähetetty Oulusta. Ja Asmo. Asmo-niminen testausasiantuntija kysyy. No. Tämä kysymys kuuluu näin, että minkälaista metriikkaa johdolle olisi hyvä tuottaa, jotta... Hyvä. Meillä on juniori mukana. Se huusi, että tämä on ihan paska kysymys. Joo, siis, ei tykännyt. Oikeastaan ei tämmöisiä kysymyksiä. Ja nyt kun mä sanon, että tämä on paska kysymys, pitää ottaa joku paska kysymys pois tai sitten se, kuka kysyy. Ja mä laitan, jos sallinette, niin mä laitan tutin paikalle. Pistä vaan, joo. Katsotaan miten käy. Joo, meillä on siis juniori on täällä tuottajana, se on tuolla taustalla, mutta hän ei ole vielä antanut suostumusta videointiin. Niin tästä nimenomaisesta syystä joudutaan hetken aikaa tässä sit välillä pitämään tämmösiä luovia taukoja. Oi! Siisti! Mietipä, kun olisi tommonen tuoli työpisteellä. Joo. Pitäis saada Se, kyllä mä pomolle pitäisi ehdottaa. Missä istuttiin ja sitten se voi kallistaa näin. Joo. Ja sitten se voi nukkua. Tai jotain, en tiedä. Meditoida. Ei töissä saisi nukkua, mutta Ei, mutta se on luova tauko. Kyllä minä olen töissä nukkunut, sanotaan sen kaikille seurakunnalle. Joo vain. Okei, mennäänkö uudestaan siihen kysymykseen? Joo. Joo. Meille tuli vastalauseta edellisen kerran, kun yritettiin tämä kysymys kysyä. Tämä on hyvä kysymys. Tää nyt lähtee. Joo. Minkälaista metriikkaa johdoille olisi... Tää itse asiassa tässä oli vielä kysymys, että minkälaista metriikkaa... Joo, ei. Selvästikään tämä kysymys ei nyt resonoi tuotannossa. Tää nähdään, tuleeko tästä mitä? Meillä on tuotantoissueita nyt tämän kysymyksen kanssa, kuulkaa ystävät. Me kaveri tykkää yhtä paljon metriikoista kuin minäkin. Että. Hei, siksi mä valittinkin tämän kysymyksen tähän. Mä ajattelin, että tästä saadaan mehukas juttu. Mulla alkaa jo allergiset oireet. Ihottuma tulee ja sen huomaa tuollakin tuotannossa, että näin on. Me vaihdetaan kysymystä ensin ja mennään tähän sitten seuraavaksi, jos nyt ei et onnistu. Mä laitan sen tutin vielä paikalle. Hei, minne sä laitoit sen tutin? Tuonne. Oh, la. Katsotaan miten meidän käy. Käyköhän se vielä se video siellä padissa, pystytkö sä kurkkaan? Joo. Mahtavaa. Joo. Veikko kysyy meiltä. Mistä Veikko on kotoisin? Veikko ei tässä lue. Mä en tiedä. En mäkään kyllä itse asiassa tarkalleen tiedä. Veikko on arvatenkin Suomesta. No niin. Veikko Suomesta kysyy seuraavaa. Joo, eli tässä on, tehdäänkö testiautomaatio teknisen määrittelyn vai käyttötapausten pohjalta? Vai ihan joltain muulta pohjalta? Samihan vastaa tähän, että aivan sama. Eli testiautomaatio tehdään sen pohjalta, mikä on hyödyllistä. Oh. Määrittely voi olla pielessä, käyttötapaukset voi olla pielessä. Meillä voi olla kommunikaatio pielessä, jos me lähdetään rakentamaan tuollaisen lahon sokkelin pohjalle päälle taloa, niin eihän siitä tule yhtään mitään. Joo, Veikkohan antoi kolme vaihtoehtoa tavallaan, että se oli monivalinta kysymys. Joo. Siinä oli tekninen määrittely ja käyttötapaukset. Joo, vai ihan joltain muulta pohjalta?
Eli vastaus tosin sanoen Veikolle on ihan joltain muulta pohjalta. Joo, käytännössä. Kyllä. Tavallaan. Eli testiautomaatio, sekin on jatkuvaa sopeutumista. Ja joo. Jos määrittely ja käyttötapaukset hakee vielä vähän muotoaan, niin voi olla, että ei ole ihan fiksu vielä alkaa niiden varaan mitään joo. automaatiota. Mä oon tuosta testiautomaatiosta aina tavallaan niin ajatellut sillä tavalla, että se on vähän sellaista, että se on koko ajan liikkuva maaliin yritetään osua. Eli se kohde, mihin me sitä automaatiota rakennetaan, on liikkuva maali. Kyllä. Ja jotta siihen maaliin pystyy yhtä jaksoisesti johdonmukaisesti osumaan myös huomenna ja ensi viikolla, niin meidän täytyy koko ajan liikuttaa sitä mukana. Eikö niin, se tähtäintä? Kyllä. Ja tavallaan niin kuin, tos on se juttu, että milloin viimeksi on ollut niin, että määrittelyt on niin kuin pysähtyneet? Paikalle. En mä pysty muistamaan tällaista. Just näin. Jolloin tämä testiautomaatio, niin sehän on siis käytännössä jatkuvaa. Se on kehitys niinkö, ikään kuin urakka, joka vaan on niinkö, se uusi tapa tietyllä tavalla elää ja hengittää sitä. Just tekemistä. Näin, nimenomaan. Ja testiautomaatiollakin siitä saa, siinä on valtava, sehän on työkalu muiden joukossa. Ja se auttaa muun muassa julkaisuputkessa. Ja se ei varsinaisesti niin, ethän sä määrittele. Tätä teknistä määrittelyä välttämättä tai käyttötapauksia julkaisuputken toiminnalle, joku CICD pipeline, testiautomaatio on äärimmäisen tärkeä osa sitä. Niin se voi olla hyödyksi siinä. Se voi olla, että me laitetaan jotain, me tehdään mutaatiotestausta yksikkötesteille, niistä ei välttämättä löydy määrittelyä. Me voidaan tukea tietoturvatestausta, hakkerointitoimintaa testiautomaatiolle, se on kaikki hyvin kokeilevaa. Se on vaikea kysymys ja laaja vastaus. Se tästä aamukakasarjan pointtihan on siinä, että kysy meiltä mitä vaan ja me vastataan mitä vaan. Mm. Ja eikö me nyt tavallaan vastata mitä vaan? Joo, kyllä. Pitää paikkansa. Meillä on ollut semmoinen hauska, me ollaan huomattu Tunan kanssa tässä, että lähes poikkeuksetta kun näitä kysymyksiä tulee, niin näihin käy yksi vastaus. Mm. Ja se vastaus on tämmöinen, että aloita loppu mielessä. Eli se kysymys on, että mitä tuossa tapauksessa testiautomaatiolla haluaa saada lopputuloksena niin. aikaiseksi. Onko tarpeen saada aikaiseksi todistusaineistoa siitä, että määrittelyt on täytetty? Onko tarpeen saada esimerkiksi tämmöinen jatkuva-aikainen monitorointi siitä, että mitään ei esimerkiksi tuotannossa mene rikki, koska sitä voi käyttää tämmöisenkin tarkoitukseen? Just näin. Tai onko tarpeen saada uusia bugeja kiinni, jos tapauksessa kannattaa kysyä, että onko testiautomaatio hyvä ensinkään? Joo. Kyllä. Niin aloita loppu mielessä, itse asiassa käy tähänkin vastaukseksi. Joo, kyllä. Ehkä. Ei vastalauseita. Joo. Voi veljet. Muistaaksä semmoisia niinku aikoja, kun meillä oli mä en tiedä, olisitko sä ollut messissä, mutta oli Michael Boltonin tämmönen RST-kurssi. Mä oon ollut sun kanssa 10 vuotta aikaa. Mä oon ollut sun kanssa James Bachin. Ei, kun se oli semmoinen RST, kaikenhan on RST-intensiivi. Intensiivi. Voi vitsi, oliko Maaretki siellä? Oli. Se oli muuten hurjaa meininkiä. Oli joo. Se oli, ja Peksikin oli. Marjanmäen Peks. Pekka. Joo. Niin olikin. Pekkakin oli muuten vieraana tässä sarjassa. Itse asiassa aika jännä. 10 vuotta sitten oltiin RST-intensiivissä ja sit niin kuin nämä vieraat on aamukakasarjassakin ne samoja tyyppejä vieläkin. Siellä on, se on laitettu liikkeelle. Idean siemen on kylvetty siellä jossain. Ja itse asiassa oli myös keskustelut oikeassa. Michael Boltonkin ollut tässä videosarjassa. Ei kylläkään aamukakassa, mutta mikä Eurostar-videossa tehtiin se semmoinen. Okay. James Bach puuttuu enää. Sitten se on niin kuin siinä. Kunnon tähti chikermä. Mut siellähän oli, niin kuin, siis siellä oli oikein tämmöinen, niin mä muistan, että me siellä saatiin mehukkaita keskustelua aikaiseksi, jonka jälkeen kyllä aina tämmöisessä paneelikeskustelussa ja muussa on pantu, että toi automaatio ihan hanurista, että manuaalinen tutkiva testaus on the way to go. Ja sitten se niin vastakkainasetteluja ollaan niin oikein helkkaristi. Niin se oli sitä aikaa, kun se piti niin saada semmoiset tulisia keskusteluja siitä aikaa. Se on jännä. Se oli sitä aikaa jo tuossa. Meillähän on pari viikon päästä se testing assembly. Niin on, totta. Jossa pitäisi. Meillä on itse asiassa vierekkäiset puheenvuorot siellä. Onko? Ja, siis pitääksä ennen mua? Ei, kun sun jälkeen. Mun jälkeen? Joo. Herranjumala. Niin siellä pitäisi meikäläisen höpistä siitä, että miten näkökulmat on muuttunut vuosien mittaan. Fistpin testing assemblyssä, miten näkökulmat on muuttunut vuosien varrella? Toi automaatio on ollut sellainen, että mäkin itsekin olen ajatellut sitä aikanaan, tämmöisenä vastakkain, että meillä on niin sanottu manuaalinen eli tällainen ajatteleva testaus ja sitten on automaatio, joka vaan puskee menemään kohti ennalta määritettyä maalia. Ja se on vähän vaarallinen tämmöinen polariteetti. Tähän palaa oikeastaan siihen, mitä
mitä nämä RST-kunkukin, niin nehän aina kysyy sitten, että niin milloin viimeksi olet ollut manuaalisen lentokapteenin kyydissä? Niin, et kyllä joo. Että niin ei koskaan. Menisitkö niin semmoisen kyytiin? Manuaalinen lääkäri, puoskari, eikö joo niin? Joo. En, minä haluan automaattisen. Just näin. Joo, ei, mut siis joo, se on, ihmiset käyttää työkaluja. Joo. Ja siinä kaikki. Että täsmälleen. Ihmiset käyttää työkaluja. Eli siis vastaus Veikon tähän kysymykseen, niin voitaisiinko me tiivistyä sitä jotenkin niin yhteen twiittiin? Riippuu tilanteesta. Joo, eli aloittakaa loppu mielessä. Joo. Tiivistetään se siihen twiittiin. Hei, tää Veikko riippuu tilanteesta, aloita loppu mielessä. Joo. Saadaan, oliko Veikko tyytyväinen, mutta Veikko kysyi lisää. Kysyi lisää. Joo. Tässä oli muuten semmoinen siisti juttu, että me puhuttiin sitä FISPin testing assemblystä, niin tämä jakso todennäköisesti tulee sen jälkeen ulos, jolloin sitten me tiedetään, että miten jo sitten Samilla meni. Tämähän onkin kaikkein siisteintä. Totta. Joo. Eli sä puhuit siis, että jos puhutaan niin mennessä aikamuodossa, niin se sun puhe, niin sehän oli tosi hieno. Se aivan oli siis kaikki mielettömän upea. Kaikki kaksi osallistujaa pitivät siitä joo suuresti. Ja siis kyynelet silmässä he katsoivat siis liikutuksesta, kuinka upea, henkeä salpaava puhe se oli. Kyllä. Mieletön suoritus. Toinen pyysi fist bomb. Toinen pyysi lapsensa kummiksi sen jälkeen. Tämmöistä harvoin tapahtuu puhujille. niin tota, toi oli kova. Yes. Joo. Erinomaista. Mut joo, hei. Okei, Veikko jostain Suomesta kysyy seuraavaa. Yes. Millaista pitäisi olla testaajan kommunikaatio muun tuotekehitysväen, joka tarkoittaa määrittelijöitä, koodaajia, projektipäälliköitä ja niin edelleen kanssa? Kommunikaation luonne, taajuus, välineet, yms. Wow. Tässä onkin tota... Nyt on pureskeltavaa. Nyt on joo. Paljon meillä on aikaa? joo. Sun piti olla sillä päiväkodilla joskus puolentoista tunnin päästä. Niin tota... Tästä on tulossa pitkä jakso. Kyllä. Toi... No. Tässä vaiheessa kaikki muut paitsi teidän äiti ja meidän äiti paino stoppia. Ja... niin. itse, jos mä nyt välillä menisin siihen, mitä itse tekisin, mitä on tehnytkin. Niin tota... Meidän tuottaja tuolla. Tuottaja huutaa, että kuva ruudun ulkopuolella ja sanoo, että nyt riittää. Nyt lopetat pappasen höpisemis. Riittää tämä kommunikaatio. Joo. Mutta joo, siis tota, mä pohjaan kommunikaation usein odotusten hallintaan. Eli mitä odotuksia ihmisillä on kommunikaatiolta ja mitä arvoa se tuottaa. Joo. Ja tota, kyllä mä tuossa kommunikaatiossa juttelisin sekä määrittelijöiden, koodajien, projektipäälliköiden muiden kanssa, että millaista kommunikaatiota he haluaa harrastaa ja sitten me voitaisiin ehkä jopa tiiminä miettiä joku tehokkaan, onko se esimerkiksi mennäänkö Slackiin vai käytetäänkö me kaikille puskettavaa Teamsia, jota esimerkiksi mä tapaan automaatiolla. Tässä itse asiassa kiinnostava ajatustyli tästä niin kunkin, kun on asiakkaita, on kollegoita, on esimiehiä, siellä on eri niin tahoja, joilla on tietenkin kaikilla eri odotuksiakin. Joo. Niin tässähän on kysymys, että tunnistatko sä ne kaikki, ketä sun tulee palvella ensimmäisenä? Ja onko sä tunnistanut sen tavan, mikä sopii kullekin, koska sit näissäkin ihmisissä niin eri ihmisille sopii eri asiat. Joo, just näin. Tosi hyvin. Ja tuolla esimerkiksi yksi nykyajan suurimmista vitsauksista on se, että istutaan palavereissa paljon. Se rajoittaa jonkun verran kommunikaatiokyvykkyyttä muuhun tiimiin. Ja silloin esimerkiksi siellä voi olla, että siellä on joku Slack-striimi auki tai mailit. Ei pystytä vastaamaan puhelimeen, ei pystytä välttämättä näkemään kasvotusta niin usein kuin haluttaisiin. Kaikkea tällaista. Että se aina, että kenen kanssa käydään sitä kommunikaatiota, niin pitää ottaa huomioon. Ja sitten jos ollaan tiimissä, niin sitten tiimillä sovitaan, että mikä on tämä. Joo. Näkee. Ja nyt tulee kiinnostava asia, mikä mulla itse tästä saan tarttua tähän, niin tulee sitten mieleen. Tämä on lyhkäinen tarina. Mä olin siis ostamassa tämmöistä niin kuin akkuporakoneetta Bauhausista Oulussa. Joo. Ja tota, niin siis tarkoitus oli porata seinään, niin kuin, siis se oli semmoinen kiviseinä. Että se pitää olla mikä se on iskuporakone, pitää olla. Joo. Siis reikä. Ja sitten siinä tuli sit harminaista rautakaupoista tulee asiakaspalvelija paikalle, yleensä ne juoksee karkuun. Siis tuli sitten semmoinen niin kuin hyvin viehättävä asiakaspalvelu. Hahmo tuli siihen paikalle ja sitten huomaan, että katselee porakoneita, että saanko kysyä, että mihin tarkoitukseen. No sitten pitäisi saada porata reikä seinään. Selvä juttu. No hei, saanko kysyä, sitten se kysyy sillä tavalla, että et mistä syystä sä tarvit reijän seinään? Ja mä sitten, joo, siis toi on hyvä kysymys, mulla on semmoinen hylly, minkä mä haluan kiinnittää siihen. Okei, saanko kysyä, että mistä syystä
tarvitset sen hyllyn sinne seinälle, että etten vaan tungettele liikaa. Eiks näin? Ja mä sanoin, että no joo, se hyllyn haluan siihen seinälle siitä syystä, että se on ollut siinä nurkassa. Mä oon nojannut seinään nyt 3 kuukautta aika pölyinen. Ja lattialla on näitä kirjoja, mitkä on pitänyt nostaa. Sitten mä itse asiassa haluan saada ne kirjat siihen hyllylle ja homman kasaan. Ja sitten se sanoi, että joo, saanko vielä yhdesti kysyä, että mistä syystä? Sä haluat sen homman, sen kasan, kirjat sen hyllylle. Sitten toi on hyvä kysymys. Mä itse asiassa haluan tuntea, että asiat on järjestyksessä ja hallinnassa, ja mä haluan tuntea itseäni vähän niin kuin voitteeksi, kun mä lopulta tein sen. Mm. Eiks niin? Se on se fiilis, mitä mä hain. Ja tää onkin sitten se, että kun pohtii, että miten tunnistaa ne tarpeet niiltä ihmisiltä, niin mikä on se syy, miksi ihminen tarvii sun apua testaajana? Mm. Mikä on se perimmäinen syy? Se voi se product ownerille olla eri, eiks vaan? Joo. Kuin sille koodaajalle. Kyllä, kyllä. Kuin sille asiakkaalle. Ja se on yleensä, että ne haluaa tuntea olonsa jonkunlaiseksi. Tiedätkö sä jo minkälaiseksi ne haluaa tuntea olonsa? Ootko vielä selvittänyt? Tätä kai se on se, että opettele tunteenne. Joo, kyllä. Odotukset ja tarpeet. Joo, tuossa on tosi hyvä. Hyviä tarinoita sulla, Antti, riittää. Ja anteeksi, mä vedin. Tuo oli sitten semmoinen. Jumalauta, taas sieltä tulee tarina. Mä vedin päikkärit. Typistä sinne tarina, sitten se Juha typistää sen tuosta noin ja sitten se on ihan hyvä. Joo. Yes. Mutta joo, tuossa oli esimerkiksi myynnin kanssa. Et myynti voi tarvita joskus testauksen apua. Mutta myynti ei usein halua mitään bugilistoja tai puutelistoja. Voi siinä mielessä tarvita, että jos he vetää jonkun myyntidemon, niin osaa välttää niitä karikoita yössä, niitä bugeja. Totta. Mutta ne voi tarvita testaukselta muun muassa potentiaalia. Testaus löytää jostain asioista hyvää kerrottavaa, paljon parempaa kuin mitä esim. Myynti keksisi. Ja silloin sitä voidaan käyttää myynnin tukena ja tämä on yksi kommunikaatiolinkki. Ja onhan noita. Ja sitten taas jonnekin meet kravattien eteen, johtoryhmän eteen, sulla on 15 sekuntia aikaa kertoa, sanoa sanottavasi. Ja sitten sen jälkeen ei enää kuuntele sua, niin sitäkin on hyvä harjoitella. Ja niin tämmönen, niin että pystyt pitchaamaan sen, mikä oli se pointti. Niin. Ja wow. siinä ei enää luetella mitään, että sori, nyt meillä tää logitus jumittaa ja niin. Nyt siellä on kaverit, jotka ajattelee liikevaihtoja ja muita, niin ei lähde tohon. Että. Joo, täsmälleen. Mutta joo, sekin edelleen, niin kuin edelliseen kysymykseen, riippuu tilanteesta. Päteekö tähän se loppumielessä? Aloitan loppumielessä. Niin kai sitä voi niin tavallaan, että siis, eikö se niin kuin ole se lopputulos siellä, mitä se ihminen tarvii. Just näin, joo, ilman muuta. Ja se odotusten hallinta on se mun se tavallaan hopealuoti tässä. Joo. Sitten tästä, siinä oli jatkokysymyksenä vielä tästä kommunikoinnin luonteesta ja taajuudesta ja muuta, että no nekin pitää sovittaa sen vastapuolen mukaan. Eli siellä on jotkut, jotka ei välttämättä halua jatkuvaa testirapsaa. Voi olla, että joku dashboardi ajaa esimerkiksi jatkuvan testiraportoinnin tarpeen paremmin kuin se, että sä toimitat jatkuvasti jonkun Word-dokumentin tai käyt sanomassa Scrumissa, että nyt kaikki on tulessa. Me kuollaan kaikki. Niin niin, tarpeen mukaan. Semmosta. Hyvä. Oliko siinä loppukaneetti? Loppukaneetti? Keksittäisikö me tähän joku semmonen twiitti, minkä sitten kaikki kun ne näkee tän videon, jos myös joku muu kuin meidän teijä, että on katsonut tämän loppuun, niin me sanottaisiin joku semmoinen juttu, minkä voi twiitata. Mitenhän me sanottaisiin? Aloita loppumielessä. Tää on nyt sitten se. Tää alkoi teema muodostumaan. Koko tuotantokausi yhteen samaa vastausta. Eri tulokulmista samaa vastausta. Joka ikinen kerta. Kyllä. Sä voit itse asiassa nyt lopettaa tämän tuotantokauden katsomisen tähän. Siinä oli vastaus myös ensi viikon kysymykseen. Joo, 40 jaksoa ja aloitan loppumielessä. Just näin. Sillä mennään. Joo. Hyvä. Seuraava kysymys.